No niin, vauva on siellä ja kerhossa tehty pupu ja pingviini. Tokmanilta ostettiin näitä magneetteja. Nää oli jotain, siellä oli joku ihan ääretön alehylly, että oli niinku 6 kappaletta, niinku tyyliin 10 senttiä yhteensä. Noi pyykkipojat, mitkä tässä on magneettipyykkipojat, niin mä oon tehnyt itse. Nää on ollut niinku puiset ja mä oon maalannut ne valkoiseksi ja sitten mä oon liimannut tuonne tommosen magneetin, tuonne, tää ei nyt tarkenna oikein hyvin, magneetin tuonne taustalle, että ne pysyy. Semmoset. Mitähän me otettais sieltä jääkaapista? Me tehtiin eilen, eikö toissapäivänä. Haluutko toisen? Näitä on enää 2. Tää on oikeastaan puuseppä teki. Kaura, kookos, suklaa, tämmösiä palloja. Mä syötän vikan nyt. Wow. Tässä on tää kookos juttua päällä, niin tää roskaa. Tää on siis ihan sikahyviä. Mä laitan linkin tähän ohjeeseen, tuohon tietoja, lisätietoja videosta kenttään. Gluteeniton, munaton, maidoton, mutta ei kuiva ja mauton. Sitten ollaankin herkkupäivällisellä tässä. Tää on nuudeleita. No nuudeleita, kun meidän perheessä kaikki naiset niinku rakastaa nuudeleita. Ja sitten tosta vähän hapankorppua vielä lisäksi. Ja tosta vähän lueskelen uutisia, ehkä selailen somea. Tossa on maitoa. No niin, me juo maitoa. Ulkoa peilaa tommonen hieno sininen hetki. Kello on 24 iltapäivällä ja mä itse asiassa lopettelen nyt, tänään on siis sunnuntai, nyt tää sunnuntain kuvaamisen tähän ja jatkan huomenna maanantaina ja huomenna on jotain erilaista ja tavallaan samanlaista. Laaralla on siis kerhopäivä huomenna, mutta mä oon keksinyt sen kerhoajaksi nyt jotain muuta kuin, että mä tylsistyn autossa tai kulutan koko aika niinku rahaa jossain, niin vähän vaihtoehtoista ajankulua. Katsotaan huomenna, mitä mä oon keksinyt. Ei pitänyt enää kuvata tänään sunnuntaina mitään, mutta kuvataan sittenkin, koska halutaan nyt kuvata Lauran iltapalaleivät. Lauran iltapala on 2 tänään ainakin. 2 paahtoleipää. Sitten hän haluaa niihin vähän flooraa. Kinkkua. Joo. Täällä on kyllä koiran karva, mä otan pois se, anteeksi. Jos on koira, niin on karvoja. Sitten Laura haluaa näihin kinkkua. Noi. Ja sitten juusto pitää laittaa kinkun päälle. Meillä on nyt ollut tätä arkijuustoa, tämmöstä ihan perus. Monta vuotta syötiin kermajuustoa, niin ajateltiin vaihtaa. Kato, kun nää on niin pitkiä, että tässä saa 2. Noin. Sitten laitetaan leivät lautaselle. Sorry. Ja mitä sitten tehdään? Tää mitä sitten ratulle. Niin mikro, kyllä. Ja mikro saattaa ämmittää. Ja näin. Laura haluaa, että tää juusto on tällaista niinku venyvää. Nyt se on valmis. Ole hyvä. Vemäntä. Ja maitoa. Itse asiassa ne näytti niin kivolta noin Lauran leivät, että mä syön samanlaiset. Maanantai huomenta puupajasta. Puuseppä tuossa viime viikon aikana kasas meille vähän lisää polttopuita noista pölleistä, mitä täällä oli. Ja mä lähdin hakee leiviuuni puita ja vois kai tonne pannuunkin laittaa tulet ja sitten mä sen verran puita oli kopassa tuolla tuvassa, että leivariin laitoin tulet. Puuseppa on tehnyt syttyjäkin mulle viikoksi tähän. Koska en ole itse saanut aikaiseksi. Tuossa on meidän vanha Arina tuosta puukattilasta. Se oli vähän niinku puhki. Tilattiin uusi. Ihan alkuperäisosana. Ja sehän maksoi yli 200. Meipäs vaan ulos täältä nyt, lähetään sisälle. Laura odottaa siellä. Tupruti, tupruti. Siellä hän lämmittää meidän pattereita. Pitää tehdä Lauralle letit. Tarvitsemme muumisuihkeen. Parit pompulat, harja ja kampa, millä tehdään jakaus.
tehdään prinsessaletit tänään. Valmista tuli kerholetit. Hirveä kaaos tuolla pöydällä. Tää laittaa sit, kun ei sit iukas ole. Pitää laittaa ennen, se ei iukasta. Nyt en ymmärrä mitä. Neslaakin hommatte itelläni tossa hyvissä ajoin aamulla. Het valmiina päivään lähtee ihan mihin vaan. Tänään on virkeä olo. Tänään on tosi kiva olo. Mä saan nukuttua yön hyvin, koska ymmärsin tueta vartalooni tyynyllä. Tää maha on jo niin iso, että siis mun tulee niinku huono olo selällä, että jos mä haluan olla, tai mä laitan niinku selän taakse tyynyn silleen, että mä en oo oikein kyljellä enkä selällä, että se tyyny pitää mut silleen sopivasti vinossa, niin sille oli ihan hyvä olla. Tai sitten mä meen ihan kyljelle ja laitan sen jalkojen ja polvien väliin sen tyyny, niin sekin tuntuu paremmalta kuin ihan vaan maata ilman mitään. Mä kuvasin tästä semmosen Sorge-videon yksi ilta näistä meidän ikkunoista, kun oli se auringonlasku. Mäpäs laitan tähän viereen sen klipi. Tässä on tosi kivat maisemat kyllä. Katella ulos. Tänään on aurinkoinen kaunis päivä. Sitten ollaan valmiina lähteä. Oho. GH. No niin, autoa kohti. Ja autohan on tallissa. Kassialmat oikein. No sulla on reppu siellä, smoothie ja vesipulloja. Äitillä on tyhjiä kauppakasseja ja kaikenlaista tarviketta. Tänään ei olla kyllä mitenkään ajoissa. Kello on jo 18 vaille. 12, 18 minuuttia aikaa. Ajaa äkkiä. Täällä on niin kaunista. Tulee taas hieno iltakin. Sinne on Laura nyt viety kerhoon. Me oltiin ihan 2 minuuttia myöhässä. Ei riittänyt 18 minuuttia. Meillä meni 20 minuuttia tuohon matkaan. En pysty selittämään, että miten ihmeessä. No on tänne vähän pidempi matka. Tää on ihan toisella puolella tätä kylää tää, missä kerho on. Mut nyt alkaa tää. Eli mulla on tunti 55 minuuttia. Plus tietysti, että pitää olla jo ennen 2 tuolla niin hakemassa. Sanotaan nyt 1,5 tuntia tässä niistä omaa aikaa. Ja nyt mä aion niinku chillata. Tää keli on kyllä niin mun puolella nyt. Toivottavasti tekin nautitte kohta. Mä näytän, mitä mä menen tekee. Ihan ekaks mä käyn tuolla Litukassa. Näin. Se alkaa, tai lounasaika on siis jo yli 1,5 päivän kello. En oo syönyt lounasta. Ja tää oli ihan taktikoitu homma. Kanaa takoasolaattia ja yksi croissantti. Ja testataanpas tämmöstä mansikka korkeaa proteiinia. Sitten ajellaan mun lounaspaikkaa. Mulla on siis vaan oletus, että mä voin mennä sinne ja kaikki sujuu kuin tanssi. Tai niin kuin minun ajatus. Että mä menen sinne ja syön ja siellä on ihan sairaan kivaa. En mä tiedä, onko siellä oikeasti. Mennään kattoon. Siellä. Mä en oo ikinä siis käynyt täällä. Mä oon vaan ajan ohi tästä. Ei saa leiriytyä. Tän on jäljet. Onkohan se mennyt jäälle? Heti aiko pelottaa. Apua, onko täällä ihminen? Täällä on siis kaupungin ylläpitämä laavu, tai tämmönen, miksikä näitä nyt sanotaan. Ja mä päätin, että mä tuun tänne. Täällä pitäisi olla puitakin. Mä en välttämättä tarvii kyllä, mutta jos mä haluan laittaa tulet, jep. Mulla on tulitikut kyllä mukana, ihan just siksi. Tää on vähän sikakaunista. Ei täällä ole ketään. Mä haen puita ja laitan tulet tohon. Ihanaa, onneksi mä tulin tänne.
Mä oon kolmannet tulet, kun mä teen tänä. Näinpä se taas ihan syttyäkin. Ei sen tarvi aina makkaraa olla, mitä syö. Tänne voi tulla syömään vaikka salaattia. Mulla ei mennyt kuin 15 minuuttia tyyli, 20 minuuttia siihen, että mä kävin siellä Lidlissä ja ajoin tänne, tai joku ehkä, mitä mä sanoisin, reilu 2 kilometriä keskustasta, ehkä 3, en mitannut, ihan arvio. Mä laitoin jo tulet. No tässä mä nyt oon. Kohta katsotaan maisemia vähän enempi. Täällä on just tasan 5 astetta pakkasta. Mun on kyllä nyt laitettava lämppäri täysille, koska mä oonko palalta ihan varpaitakin. Tossani. Kun oli paikoilla. Turuneen lennätys. Oli kylmää hommaa. Kello on 20:01, eli mulla on semmoinen 40 minuuttia aikaa. Ennen kuin lähden hakemaan Laura pois sieltä kerhosta. Ja mä nyt lämmittelen tässä ja editoin vähän tätä videoa. Ja mä luin yhtenä yönä, kun ei uni riittänyt tämän meidän kaupungin kaupunkistrategiaa kaupungin nettisivulta. Ja siellä oli aika kunnianhimoisia tavoitteita, että oliko se vuoteen 2030 mennessä, että Viitasaarella olisi 10 000 asukasta ja vapaa-ajan asukasta. Ja muun muassa ja yksi keino, että miten niin kuin siihen voisi päästä, niin on tämä asukkaiden huomiointi, niin kuin viihtyvyys ja tällaiset palvelut pysyy ja muuta. Mä tykkään nämä luontojutut, niin kuin toi laavu, niin siis todellakin asukkaana kiitos, että on tämmöinen mahdollisuus, toi on tosi siisti. Toki meillä käyttäjilläkin on sitten vastuu, että ne pysyy kunnossa nuo paikat. Mut kyllä todellakin suosittelen lounas tuli ja kesät, talvet. Kesäaikaa tietysti metsäpalovaroitukset huomioiden, mutta aivan mahtava. Tää on ihan hyvä suunta. Ja tossahan näkyy latujakin on pitkin jäätä. Ja näytti tuolla jotkut kävelevänkin lastenvaunuja työnsivät, että siinä on kävelyurakin. En käynyt katsoa sen tarkemmin. Kaupassa. Kun lähdetään käymään nyt tuolla S-ssä, käydään ruokakaupassa. Oliko kerhossa kiva? Kyllä. Kyllä. Laura kyllä on tykännyt siellä käydä. Ihan kiva kerho. Joo, mennäänpäs kauppaan. Ollaan takaisin kotona ja kerholainen nukahti. Mulla on 7 600 042 näitä kasseja nyt vietävänä. Meillä on tollaista tippukivi jääpuikkotaidetta täällä. Ihania. Siis ei oo totta oikeesti. Räystästä tippuu vesi. Uhuhu. Siis kello on 4. Me lähdettiin silloin noin 2012. Tuonne reissu. Mä väsyt tähän valtavasti, mutta mä oon lämmittänyt tän talon nyt vuorokaudeksi. Ja silloin ennen kuin me lähdettiin, ne oli jo pannussa tulleet.
kaksi pesällistä polttelia. Leivarissa ollut tulee, pitääkö laittaa pelti kiinni. Täällä on tosi lämmin, ei tarvi lämmittää enää tänään. Voi oikeastaan vaan olla. Mä ostin kaupasta sekahedelmiä ja meinaa tässä nyt vähän näitä nautiskella ja juoda vettä ja ehkä tehdä vaikka kupin teetä kohta. Mä näin TikTokissa tosi mielenkiintoisen videon eilen, kun se oli. Siinä semmonen, en muista käyttäjätiliä, mutta se on jostain muualta maailmasta ja paljon tekee tämmösiä, tai oikeastaan lähestulkoon pelkästään niin ruoanlaittoon liittyviä. Ja videoita, niin se laittoi keitettyä riisiä, siis vohvelirauta siihen. Ja sitten tulee semmoinen rapeille riisilettu. Mulla on semmoinen visio. Mä ostin kanasuikaleita, sit mä ostin teriyaki-kastiketta. Teriyaki-kanaa, semmonen lettu ja wok-vihanneksia siihen päälle. Ja... Mut mä en ehkä nyt jaksa tänään tehdä niitä, mut huomenna. Sammutin valot meidän keittiöstä, kuvaan ikkunan läpi tota auringonlaskua. Nää on tosi kauniita nää tämmöset punaiset taivaanrannat. Kello on 5 ja mä tajan nyt päätellä tän video ja laittaa hiljalleen latautumaan tupeen teidän katsottavaksi. En tiedä, huomenna en kyllä varmasti julkaise mitään. Ollaan Lauran kanssa, vietetään aikaa toistemme kanssa ja keskiviikkona Lauralla olisi tulossa ensimmäinen hoitopäivä reilun 2 kuukauteen, että Laura ei tammi eikä joulukuussa ollut hoidossa. Marraskuussa oli muistaakseni kuitenkin yli puolen väliin asti hoidossa, silloin kun mä olin töissä. Niin 2 kuukauden tauon jälkeen palaa ja saa palata omaan ryhmäänsä, jossa oli deltavan vuoden, niin tutut kaverit siellä, ei tarvi uuteen mennä, mutta on vaan niinku 2 tai 3 6 tunnin päivää viikossa maksimissaan. Vähän johtuu, että miten tiuhaan mä jaksan ajella tonne kylille, kun nyt sitä vähän niinku liikaakin tarjolla tuota hoitoa, että siinä on kuluja aina, että se on melkein 40 kilsaa, kun tuolla kylillä käy, niin bensa on kallista. Mutta kiitos nyt tämän videon katsomisesta oikeesti ja siis mulla oli ihana päivä ja toivottavasti teilläkin on ollut kiva päivä ja olette saanut auringosta nauttia. Ja jos ette nyt saanut nauttia auringosta, niin joku muu päivä sitten ja ulkoilette sitten silloin. Eiks joo? Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!